Voi Bob, sä oot niin ihana. Mulla ei ole ikinä omaa hevosta. Mun pitää keksiä jotain. Mä lapsen Annelin kuinka paljon, niin ei se suostu. Ja Roosalla on tommonen ihana hevonen. Mun pitää keksiä jotain. Voi Bob. Ota siinä niin. Mä haen harjapakin, niin mä voin harjata sut. Sä oot kyllä niin ihana hevonen, Bob. Laitetaan jalat. Otetaan sulle satula. Noin, nyt se oikeesti kohtaa. Ja sit saat vaan vielä kiinni. Sit suitset päähän. Mites mä nyt saan nää? Tää laittaa. Joo, hop! Pääsinhän tänne. Sitten mennään. Bobilla on aika isot askeleet. Niin on. Hyvä, hieno. Hieno Bob. Tänään mä ajattelin mennä ihan jotain koulua vaan. Ja harjoitella jotain puomia. Koska mä en nyt aio Bobin tai niihin havipuomikisoihin mennä, koska ne on aika haastavia Bobille. Bob ei ole mikään semmonen niin kuin autiollinen. Joo, hieno pohkeväistä muutos piti sanoa. Ai, moi se, tulit sä tänne vai? Joo, mä tulin vaan katsomaan tänne, kun sä meet. Okei. Aivan Roosa on tallinomistajan tytär, sillä on oma hevonen. Mä oon vaan tallinnantekijä, eikä mulla mitään. Ei lainkaan mitään. No, mä mietin sitten illalla, mitä mä voisin tehdä. Lähtiks Rose jo? Näköjään lähti, mutta ei välitetä siitä. Ratsasta vaan. Aikokohan Roosa mennä niitä ravihuomeen? Jos menee, niin mä voin laittaa niitä. Hei! Arvaa mitä Roosa on tehnyt. Rose, mitä? Mäkin haluan kuulla tän. Roosa on kertonut kaikille, että sä ja Saara häkkäätte hevosia. Mitä? Ei todellakaan. Vaikka meillä on omat hevoset Lili ja Uljas, niin ei todellakaan hääkätä niitä. Ne on meille aivan ihania. Ei todellakaan hääkätä niitä. Silleen se sano. Just joo. Robi on niin ihana. Hei. No mitä? Että Roosa sanoi, että Robi myydään. Mitä? Ei kyllä myydä, en mä sitä ainoastaan myynyt. No aika outoa. Jep. No, mutta aika outoa. Roosa on kyllä aikamoinen valehtelija, vaikka se onkin ihan mukava. Mä aina luulen, että se on mukava eikä valehtele ikinä. En tiedä. Jotain semmoista. Ainakin se sano. Mutta joo, mäpäs tästä nyt meen. Kertoa seuraaville, mitä Roosa on tehnyt, vaikka ei oikeasti olekaan. Hei tyypit. Mitä?
Roosa on sanonut, että Milla, sulla on ihan kauheat vaatteet. Mitä? En oo. Ei mulla oo kauheat vaatteet. Roosa sanoi silleen. Ja Elli, Roosa sanoi, että sulla on ihan kauhean vähäinen paita ja että sä et osaa ratsastaa. Mitä? En mä. Kyllä mä osaan ratsastaa. Ja Pinkki on ihana väri. Ja Eira. No. Roosa sanoi, että sulla olisi mummasta vanha kaulakohu ja se on jostain valekuulosta tehty. Ja että Kahlos saisi ottaa Kahlokselle sen hankosiden vamman. Mitä? En todellakaan oo. No, en tiedä. Roosa näköjään valehtelee aika paljon. Niin joo, mutta en mä oo mitään hankosiden vammaa Kahlokselle aiheuttanut. Ja tää on oikeet kultaa tää mun mummon kaulakohu. No, en tiedä. En ois uskonut Roosasta. En mäkään. Mä en enää puhu Roosalle. Hei! No mitäs asiaa? Niin, että tehän ootte täällä tallitöissä ja Julia sä taas ratsastat täällä. Niin Roosa on sanonut, että te seurustelette. Mitä? Ei todellakaan! Mitä Roosa on oikein selittänyt? Mä pidän sillä kunnon puheen. Joo. En ois uskonut Roosasta. Aivan kauheata. Töitä. Aina teen. Pitkät päivät putkeen. Ei yhtään leppoa. Annika. No mitä? Mä en halus varmaan kuulla tätä, mutta anna sit tulla. Että Roosa sanoo, että sä et osaa huolehtia hevosista, sä oot myrkyttänyt Nitan, sen takia se oksens. Ja sitä, että sä olisit mukaan valehdellut, että Bob olisi kipeänä. Mitä? Nyt se, Roosa, silleen kyllä hyvät hevoset alkaa tupen kennot selkäsaunat. Joo, mutta. No niin, Roosa, sitten sä voisit ottaa havipätkän. Hieno laukka. Sofi! Sofi, sun on pakko kuulla tää. No, mitäs mä yritän opettaa Roosaa? Miten niillä on noin tärkeät asiaa mun äidille? En tiedä. No mitä sikat? Roosa väittää, että mä ja Emma hääketään Uljasta ja Liliä. Mitä? Ootteko te? No ei tosiaankaan. Roosa valehtelee tähän vaan, että me oltais mukaan hääkätty niitä. Ja mä en ikinä tekisi tämmöstä Uljalle. Uljas on maailman ihanin. Enkä mä Lilille. Lili on niin nätti ja söpö. Mä en ikinä häätäisi sitä. Mutta mulla on aikamoinen todiste, että Roosa olisi ite hääkännyt niitä, koska mä löysin Uljalta tänään yhden haavan. Ja mä Lililtä. No minkälaiset? No semmonen sentin kokoinen naarmu. Roosa varmaan raapassut Uljasta. Lilia oli naamassa semmonen syvä millin pituinen haava. No en usko, että Roosa olisi tehnyt, mutta no. Mäpä käyn kysäseen Roosalta silti. Hyvä! Ja syytä oiskin. Mä en enää ikinä puhu Roosalle. Mä haluan kuulla, kun sen äiti huutaa. Hyi sama, mennään. Roosa, tuletko tänne? No mitä nyt? Niin.
Oletko sä täällä valehdellut, että Emma ja Saara rääkkäisivät Uljasta ja Liliä? No, jep. Rose sanoi silleen, ja me löydettiin Uljas ja yhdet haavat, niin sä oot tyyliin tehnyt ne ja sit sanoit, että me oltais rääkätty niitä. Ihan järkyttävää käytöstä. Siis jep. Mitä? En todellakaan. Rose, sun nyt pitäisi puhua totta, sillä en nyt Rose valehtelisi tommosta. Mut en mä nyt en mä oo. Siis ihan oikeesti uskokaa. Teidän siis pitää uskoa, en ole. Roosa, sinä et puhu tolleen äitillesi. Sulla on kotiarasti 2 kuukautta. Sä et saa käydä missä muulla kuin koulussa ja hoitamassa Bobia ja ratsastamassa. Muuten sä et saa mennä kaverit jonkaan ulos, et saa mitään. Et mitään. Ja sulla on taas puhelinaresti. Niin, siitä sait. Mitä? En mä oo tehnyt, uskokaa. Siis uskokaa, en mä oo tehnyt mitään. No, sulla on silti ne, vaikka et ois tehnytkään. No tosta ei voi ikinä tietää, että pahuuta. Mutta te voisitte Emma ja Saara mennä pois, niin että Roosa saisi keskittyä ratsastukseen. No ihan sama. Ja mä huolehdin. Jos Uljasta löytyy yksikin naarmu, niin mä kerron tästä kaikille. Tai Lililtä. Mennään, Emma. Just. Hei, oota! Miten kaikki voi uskoa Roseen? En mä oo tehnyt mitään, joten Rose valehtelee. Mä puhun sen jälkeen, kun mä oon laittanut Bobin pois. Mutta jatkapas sitten ratsastusta. Juu. No, eihän tässä nyt olla tarpeeksi. Sä voisit siirtyä nyt loppupeikkoihin, koska saat ratsastaa vaan 1 tunnin päivässä. Ei yhtään enempää. Koska tää on oikeastaan aika vakava asia, että sä valehtelet tämmöstä. Mutta kun en mä oo. Nyt hiljaa, mä en usko sekuntiikaan. Tai no ehkä sekunnin, mutta jos Saara ja Emma ja ihan Rose ei ikinä valehtele, niin kai mä nyt uskon. Just. Vitsin Rose huijaa. Laukkaa ihan vaan. Just. Nyt mä oon ratsastanut vaan 0,5 tuntia. Mä en tehdä tyyliin mitään, kun ne tuli valehtelee vaan. Mikä Rosea vaivaa oikeesti? Rose, keskitypäs nyt ratsastamiseen, älkä hölötä siinä. Just. Sitten voisit siirtyä käyntiin. Voi, miten kaikki voi uskoa, että mä olisin mukaan valehtellut?